Mä oon Teppo Vapaus. Mä en oo koskaan tehnyt rehellisiä töitä, vaan soittanut bändeissä, ollut bändäri ja puuhannut musiikin parissa vähän kaikkea pinssien painamisesta kirjan kirjoittamiseen ja radio-ohjelman tekemiseen. Nykyään mä taidan olla ihan oikea musiikkitoimittaja. Kun koronakriisi tyhjensi kollegoiden keikkakalenterit ja pysäytti koko tapahtuma-alan keväällä 2020, myös mun arki muuttui, koska mä olin tottunut elämään tapahtumien sykkeessä, keikoilla. Nyt aika kävi pitkäksi. Tilanne oli outo, koska yhtäkkiä artistit oli keikkareissujen sijaan toimettomina himassa. Pitäisikö siis tehdä heidän kanssa jotain siistiä, turvallisesti, ilman yleisöä? Syntyi ajatus dokumenttisarjasta, joka vastaisi näihin kysymyksiin. Mitkä suomalaiset bändit ja artistit määrittää rocktähden käsitteen uusiksi 2020-luvulla? Miksi juuri he? Minkälaisia taiteilijoita ja ihmisiä he ovat? Voiko musiikilla parantaa Suomea? Me perustettiin pieni tuotantotiimi, TVTV, johon kuuluu minä, ohjaaja Juuso Kallioinen, ääniteknikko Tatu Lankinen ja tuottaja Jari-Mikko Pajunen. Me rakennettiin studio ja alettiin buukata bändejä. Sitten me kuvattiin koko kesä. Seurattiin artisteja treeniksillä, striimi- ja turvavälikeikoilla, tehtiin haastiksia ja toteutettiin ainutlaatuisia live-vetoja. Sitä kaikkea on TVTV ja tämä on meidän eka jakso. Läpi jakson me seurataan Ursus Factoria ja jakson lopuksi bändi vetää keikan meidän studiolla. Lisäksi tarinansa kertoo uuden popin kärkinimi Jesse Markin, omaehtoinen kansansuosikki Maustetytöt ja Suomen paras uusi livebändi Sorsa Jengi. Nämä jaksot on pitkiä ja paksui ja näissä on paljon musaa ja asiaa. Tämä on meidän vastalause kaikille nopeille ja kapeille klikkiotsikkokamalle. Tervetuloa TVTV:n kyytiin. Hei, jonkun pitää navigoida. Dodi! Ai, pitis mun mennä jo vasemmalle. Mä sitäkin nousta sen Itäväylän. Itäväylä on kumminkin vaan niinku... Joo, ja sieltä stadiin päin. Yes. Joo, hei. Se on TVTV Day One. Nyt on kuvattu 12 sekuntia. Päästy pihasta turvallisesti matkaan. Lähdetään kaapelille etsiin Ursus Factory. Oh. Jos joku ei sitä vielä tiennyt, niin Suomessa tehdään sen kaikkein suosituimman valtavirta popin pintakerroksen alla ihan järjetön määrä muuta hyvää musaa, joka resonoi omassa skenessään yllättävänkin isossa yleisössä. Yksi kiinnostava marginaalissa kasvanut menestystarina on Jussi Pelkosen ja Aleksi Ripatin rockduo Ursus Factory. Bändin suosio on syntynyt puhtaasti keikkailemalla. Vuonna 2015 alkanut kiertäminen on johtanut siihen, että sana arvaamattomista, vaarallisista ja kaoottisista livevedoista on levinnyt pienimpiinkin niemen nokkiin. Ursus Factoryn livesuosio manifestoitu helmikuussa 2020, kun bändi soitti Helsingin Tavastialla kaksi hurmoksellista loppuun myytyä keikkaa. Me krassattiin sisään Ursusten treenikselle kaapelitehtaalle ja otettiin selvää, mitä on syönyt Suomen tärkein rockbändi. Täti joskus sanoi, että hän ei todellakaan niinku arvannut, että mä olisin musiikillisesti lahjakas lapsena, mutta sen se kyllä huomasi, että tarve on esiintyä. Jos jossain perhepiirin tapahtumissa mä oon niinku ensimmäistä kertaa esiintynyt kitaralla, niin ilmeisesti tämä musiikkiesityksen laatu ei ollut mikään korvia huumaava, mutta kuitenkin tarve oli suuri. Hauska. Mä en olisi ikinä siis perhepiirissä nimenomaan esiintynyt. Enkä niinku edelleenkään. Se on semmoinen, että sit luokas pystyy pelleilemään. Thank you.
Kyllä se Rocky siellä oli se ihan ensimmäinen, mutta sen jälkeen päädyttiin aika monen mutkan kautta siihen, että perustettiin tämä bändi. Että mä oon soittanut kaikenlaista, on klassista ja jatsia ja funkia ja ollut opistossakin ja kaikkea sillä lailla. Mutta sitten loppujen lopuksi semmoisen pitkän kierroksen jälkeen niin jotenkin löysi semmoisen musiikin pariin, mitä diggaili silleen 6-vuotiaana. Hyvät sanat. Pitäis kutinsa, että sä oot jollain tavalla niin kuin kyllästynyt siihen akateemisen soittamisen maailmaan? No joo, mä en tykkää tehdä siitä sen isompaa numeroa. Melkein joka ikisessä ympäristössä, missä mä oon elämässäni ollut, niin mä oon jossain vaiheessa löytänyt siitä hirveästi vikoja. Ja silleen, mutta tälleen nyt ehkä nykyään, kun on enemmän silleen, että me tehdään vaan tätä ja tälleen, niin näkee paljon enemmän myös niitä kaikkea, että kuinka käsittämätön etuoikeus on silleen, että sä voit mennä johonkin valtion laitokseen sillain niin kuin opettelemaan jotain liikkejä. Tai silleen, ja musa on kuitenkin hieno juttu, vaikka se olisi kuinka jotenkin kusen polttamaan opistojatsiin, niin se on kuitenkin musaa eikä mitään paskaa. Tai silleen. Muistatko sä semmoista, jos miettii nyt Ursus Factorin siementä sillä, että onko jossain kohtaa ollut ensimmäinen ajatus siitä rock-bändistä, mikä siis tulee nyt tähän ajankohtaan ikään kuin tämän tietynlaisen kyllästymisen perään. Minkälainen visio, minkälainen fantasia Ursus Factor oli ihan ekana siemenenä omalla mielellä ja kuinka tarkasti se manifestoitu sitten, kun siitä tuli totta? No se oli mulle se oli sellainen tietty aikakausi, sellainen murrosaika ehkä jotenkin musiikillisesti jo tosi monella tavalla muutenkin elämässä, että nyt pitää vaan niin kuin lopettaa tämä kaiken maailman kikkailu ja opiskelu ja nyt vaan pitää perustaa bändi ja tehdä jotain ja silloin tuli se pääkiin se eka levy ja se kolahti mulle tosi kovaa ja sit mä rupesin kanssa silloin kuuntelemaan tosi paljon kaikkea Stogesia ja tällaista punk-henkistä materiaalia ja sit kans räppiä, mitä mä oon junna kuunnellut. Eli tavallaan kaikkea musaa, mikä ei hirveästi korreloi minnekään niin kuin opistoihin. Mut ylipäätänsä silloin mä olin silleen, että rockibändi mä haluaisin perustaa. Ja niihin aikoihin me tutustuttiin ja one thing led to another. Gandalfhan se sanoi hienosti, että jotain, että kun lähdet tielle, niin et koskaan tiedä minne se johtaa. Tai jotain. Gandalf sen osuvasti tokas. Samaan aikaan Ursus Factorin Allu ja Jussi teki pohjaduunia Stadin pikkuklubeilla. Tampereella räppäriksi The Megaphone State -duossa profiloitunut Jesse Markin kehitti musastailiaan monipuolisemmaksi ja valmisteli ekaa levyä. Nyt sekä Ursukset että Jesse on hyvässä lennossa. Markkinin 2019 julkaistu folk-levy on palkittu esimerkiksi 2 lemmalla ja teostopalkinnolla. Yleisö on löytänyt artistin. Jesse Markkinista on tullut suomalaisen popin kuuma nimi. Me tavattiin Jesse Suvilahdessa koronakesän keikauttamassa keikkaympäristössä. They try to take me out, but I'm not right. I'm just trying to be what I can be. Flying up the sun, seeking guidance. Feeling the grip loosen as they hanging from my privates. I'm a fighter like my daddy been. See, I'm a hold on to this wire. Jesse Markin alkoi kirjoittaa englanninkielistä rappia teininä Viljakkalassa, kun kaikki muut teki suomirokkiin. 2004 Jesse perusti Simo Tuomisen kanssa The Megaphone Statein, jossa on siis tehnyt jo pitkän räppiuran. Kun eka soolosinkku Blood julkaistiin 2018, esiin astui uudistunut artisti. Uusi tyyli nousi rakkaudesta monipuoliseen musaan. Mutta väittäisin, että useampi meistä kuuntelee vähän laajemmin silleen musiikkia, että siellä voi olla sitä soulia ja jatsia tai rockia ja reggaeta, ihan mitä tahansa. Niin mä koin kuitenkin, että räppi olisi tavallaan mun, koska mä osasin sen. Mutta kuitenkin musiikki, niin ylipäätänsä on aina kiehtonut. Oli se sitten, mentiin musikaalien puolelle tai mitä tahansa, niin aina kiehtoi, mutta sitten ei ollut kohonesta välttämättä sitten hypätä ihmisten eteen laulamaan. Koska sitten kuitenkin aina nähden itteensä vähän niin kuin MC-nä ja tämmöisenä niin kuin sylkykuppina, mutta sitten jossain vaiheessa ehkä se ikäkin myös sitten teki siinä vaiheessa, että tuli vähän enemmän ikää, niin ettei vaan enää kiinnostanut mitä muuta mieltä. Siis niin kuin, että joku tykkää, joku ei, mitä sitten.
Mitä sitten? Mitä sitten se ajatus, että sä niinku valitsit lähteä tekemään nimenomaan just omalla nimellä siinä kohtaa? Liittyykö siihen, no, jos miettii henkiseltä puolelta? Siinä oli vähän silleen, että tavallaan mä niinku mietin sitä pitkään, koska siinä rehellisesti oli vähän semmoinen, että nyt ollaan vähän alastomammin tässä niinku liikkeellä. Et vieläpä oman nimesi, niin sitten päästään tästäkin asiasta. Ja sitten ehkä siinä tulee myös sellainen vaikutelma, että ei tässä yritetä pistääkään mitään minkään freimin taakse tai mitään. Et it is what it is. Mutta Blood oli siis tosiaan valikoitu ekaksi singuksi ja se kun puhuttiin sitten ylipäätänsä niin sanotusti manageri ja tote ja näin päin pois näiden kanssa, niin mä olin vähän jotenkin, että mä haluan tulla jollain räppihommalla, tiiäks, esiin täysin jotenkin, että silloin mä en ollut vielä silloinkaan vielä niin kuin ajatellut niin kuin ehkä sitä impaktia, millä sillä Bloodilla itsessään voi olla. Mä kelasin, että se on hyvä biisi, mutta mä kelasin, että se ei ole välttämättä se, millä mä haluan astua ekana esiin. Mutta sitten mä kuuntelin sitä hetken aikaa ja pohdin sitä asiaa ja onhan tää nyt tälleen, että tulee semmoinen yllätysefekti tavallaan, että oli se sitten niinku visuaalisesti kattoo meikää tai muuta ja sitten se tulee se ne kaikki elementit siinä, niin siinä voi tulla vähän semmoinen yllättävämpi kuin se, että mä vaan tulisin taas läppää. Mm. Niin sitten se rupesi olemaan siinä, että niin, että on se nyt paljon siistimpi tuoda niinku plot twistejä tähän gameen kuin vaan niinku toistaa samaa. Sä kirjoitit pari vuotta sitten Ruskeille tytöille hienon rehellisen esseen, nää jätkät nimisen esseen. Ja siellä on yksi erityisen mun mielestä painokas, vahva lausunto, jota mä mielelläni siteraisin tässä ihan suoraan. Sä oot kirjoittanut näin, että enemmistö, jolla ei ole yhteyttä vähemmistöön, kääntyy aina median puoleen saadakseen niistä referenssejä. Ja jatkat, että kun aloin lapsena vastaanottaa näitä samoja referenssejä, opin, että ainoa keino, jolla vähemmistön jäsen voi nousta marginaalista näkyväksi, on joko stereotypioita vahvistamalla tai itseään halventamalla. Mulla olisi kaksi kysymystä tähän liittyen. Ensiksi mä ehkä toivoisin, että voisitko vähän avata tätä konkreettisella esimerkillä ihan sitä varaa, että kaikki katsojat ei saa heti tästä suoraan koppia. Tämä on aika helppoa esimerkiksi niin kun vaikka otetaan Wilson Kirva, hyvä mies ja kaikkea tälleen näin, niin hän joutui esimerkiksi tilanteeseen, missä hän oli sitten tanssikisassa, kanat minun metsään, apinamies tahti. Niin tavallaan, että sitten kansalle se oli hyvää viidettä, mutta sä kuitenkin oma ihmisarvoos alensit johonkin tasolle, että saat muut nauramaan, et sä pääset sille platformille. Niin siitä siinä on kyse tavallaan, että jos mä nyt teen musiikkia, niin mun pitäisi esimerkiksi tehdä jotain tämmöisiä, tiputella paljon N-sanoja ja muita tällaisia vastaavanlaisia, mikä selkeästi toimii Suomessa, oli se sitten hausmylly tai musta barbari tai kuka tahansa, että sä käytät tietynlaista sanastoa, sä saat jonkinlaisen niin kuin, meiningin aikaan. Mua se ainakin itseä vähän jotenkin vaivaa, koska mä tein itse samaa tavallaan yläasteikäisenä. Ja sitä kautta mä huomasin, että se ei tule toimiin, koska niin kuin mä annoin ihmisille vapauksia niin kuin puhua mulle, miten sattuu. Ja sitten mä itse käytin itsestäni sellaista sanastoa tavallaan niin kuin näyttääkseni, että kuinka rento mä oon ja kuinka muuhun voi lähestyä ja näin päin pois. Se ei tule toimii. Sä vaan oot siellä ja ruoskit ittees ja sen lisäksi muut ruoskii sua. Sit sä mietit vaan, että miksei mikään muut. Niin jossain vaiheessa sun pitää joko päättää, että hei mä oon nyt selkärankani kanssa tässä näin. Tai sitten annat muiden vaan tehdä, miten haluu tehdä. Simple as that. No nyt kun katsoo viimeistä pari vuotta ja sun saavutuksia, niin koet sä, että sä oot onnistunut itse murtamaan tätä siinä esseessä kuvaamaasi rakennetta? No kyllä mä mielestäni joissain määrin, että onhan mä ainakin nyt huumorin mies, mutta niin kun esimerkiksi tällaiset tilanteet, missä sä kysyt mulla tämmöistä asiaa, mä voin kertoa ja joku sitten tuolla noin kuuntelee. Ja kyllä mä uskon, että pelkästään tämmöisillä haastatteluillakin niin mä oon tehnyt aika paljon. Ja on itse asiassa kuullut myöskin sitä kautta esimerkiksi, jos ajatellaan, että niin kuin maahanmuuttajia Suomessa ja adoptoituja ihmisiä Suomessa, niin aika paljon on erilaisia niin kuin äitejäkin ottanut yhteyttä, että kuinka tärkeää heidän lapselleen on ollut se, että ne on nähnyt mut siellä TV:ssä. Hey.
Jos tullaan tästä takaisin sun musiikkiin ja teksteihin, niin tietysti sun teksteistä on luettavissa paljon viestejä. Tämä voi olla epäreilu kysymys, mä en tiedä, onko sulla halua lähteä kiteyttämään sitä. Mutta jos sun tulisi kiteyttää joku viesti tai sanoma sun musiikista ja taiteesta, niin minkä sä toivoisit sen olevan, että se välittyisi ihmisille? Meillä on enemmän yhteisiä tekijöitä kuin erottavia. Tämä menee aika diipiksi, mutta siis me ollaan ehkä molemmat sen verran miellyttäjä luonteita, että asiat pysyy rauhallisesti. Meillä on ollut yksi riita, mutta sekin oli aika silleen näin, niin kuin mitä riitojen universumiin tulee, niin ulkoisesti epädramaattisen ehkä näköinen tai kuulonen, että jos se olisi tämmöisellä carcamilla otettu, niin oikeat battleajat olisi vaan silleen, että mitä vittu edes tapahtui, mutta tietysti syvätasoilla oli suurta draamaa, mutta siitä selvittiin. Niin, mutta yksi riita tähän, niin kauasta nyt oltais kulannut. Se oli heinäkuun 2018. Joo, se on toinen iso logikirja. Silloin kun me tutustuttiin ja me lähdettiin sillä katusoittoreissulle Itä-Eurooppaan, silloin meillä ei ollut vielä nimeä eikä meillä ollut mitään juurikaan omia biisejä, mutta kyllä me silloin soittiin monta keikkaa kaduilla ja sitten Latvia syös baarissa. Silloin me, mutta se oli just vaan kovereita, paitsi rakastui Lesboon oli Uudistusfaktorin resepti on niin kuin syntynyt tavallaan sillä katusoittoreissulla ja siitä matskusta jollain tavalla, että mikä oli teidän niin kuin setti silloin. Jep, siinä on aika paljon Uudistusfaktorin musiikillista luonnetta. Jep. Ja siinä kanssa se live syntyi jotenkin, että piti yrittää saada jengi innostua siinä ja kiinnostua. Aivan. Että se on, mä oon sanonut usein sitä, että se on ihan sairaan hyvä tapa perustaa tämmönen viihdeyhtyö, että sä oot siellä ja tavallaan se kuin hyvin se menee, niin on suoraan verrannollinen tavallaan siihen rahamäärään, mitä sä saat, tai että saaks pään nyökytyksen tai jotain. Ja sit vielä jossain Puolassa, ne on vähän kuin suomalaiset, ne on vähän silleen etäisiä, että se ei ole ihan helppo saada sloteja sinne. Toi on muuten totta, koska siinähän on pitänyt niinku ohikulkija kerrallaan valloittaa. Kyllä. Samaa te lähditte täältäkään sit vaan klubeille, kun on kuitenkin ollut se kourallinen ihmisiä. Ja sit se varmaan juontuu se, että me kahdestaan soitetaan edelleenkin. Ei siihen sit musiikillisesti ja henkilökemiallisesti jotenkin enää mahtunut yhtään ketään. Reissun jälkeen. Mikä Suomen musabisneksessä teidän näkökulmasta toimii ja mikä ei? Tai miten te olette tulleet kohdelluiksi? No, täytyy sanoa, että just niin kuin kaupalliset radiot ei ole kyllä hirveämmin meitä soittanut esimerkiksi. Ja se on siitä huolimatta, että Karma Rockis Jone Nikula lupasi viime vuonna erittäin selväsanaisesti, että Jone hoitaa. Terveisiä Jonelle. Jep, jep. Mä en osannut ikinä ajatella, että se on joku, että meidän olisi ollut oikeus olla enemmän jotain. Mutta jos lähtee miettimään sitä, mitä toivoisi, niin tietysti jos tollanen musa soisi enemmän radios, niin toki siitä olisi meille paljon iloa, mutta kyllä se nyt vähän siellä soikin toisaalta jo. Niin, silloin kun me perustettiin niin. Tämä bändi, niin mä en ainakaan, et varmaan siinäkään niin ehkä ajatellutkaan, että se tulisi näin iso. No oikeastaan. En kyllä rehellisesti todella. Tai että halusi vaan soittaa rockia, ettei siinä ollut mitään muuta ajatusta. Että tavallaan siinä mielessä mun on vaikea lähteä kritisoimaan, koska on niinku suhteessa siihen odotuksiin, niin on mennyt tosi hyvin. Jep. Jengi ottanut vastaan, erilaiset ihmiset tykännyt. Niin.
Ja se on jännä, että Suomi on niin, niin pieni maa, että aika-aikaisessa vaiheessa mekin ollaan käyty jonkun vaikkapa ison levyyhtiön sedän juttu sillä. Et sä et kyllä sillä ihan huku massaa ihan samalla kuin jossain muualla, että kyllä sä saat äänesi kuuluviin sillä. Tai en mä tiedä, me ollaan ainakin saatu, mutta tuntuu, että ainakin varsinkin siinä vaiheessa ei ollut juuri mitään suosista vielä. Että jostain helvetistä nekin olisi siis kuullut. Vielä suora. Ehkä tää on ollut hyvä aika soittaa niin kuin tosi silleen liven tuntuista liveä jotenkin. Et, niin kyllä se oli kans, kun sä kysyit niitä sellaisia muutoksen hetkiä, niin se oli kans semmonen, että nyt tää Tavastia myytiin päivässä loppuun ja sit myytiin toinen Tavastia aika nopeasti siihen perään. Niin on semmonen mitä helvettiä. Muista joskus me oltiin, mä en tiedä, jonkun Tavastian tämän nosturin jälkeen joku aamulla roodaamassa nosturissa. Se nostettiin ihan pikkupullo champagnea, ees kumppaava champagne. Se oli niinku semmonen, no vittu, nyt. Tai jotenkin, että se voi tulla vähän silleen eri hetkessä sit, kun just, totta kai siellä lavalla nyt on ihmeellistä, just ennen lavaa ja lavan jälkeen, mutta sit välillä sille voi pysähtyä johonkin outoon kohtaan. Tää oli tässä, ja se pitää muistaakin, koska... Hei, jes-hetket on tärkeitä. Niin, koska kyllähän ne voi mennä ohi siinä semmoisessa sumussa niin kuin helposti tavallaan, koska... Mutta on sekin totta, että se matka vain määränpää ajoitus sillä lailla, että sitä on niin sillä tavallaan himokas ja nälkäinen eläin, että kyllä sitä sitten kuitenkin on niin kuin aina, kyllä niin kuin nauttii niistä jutuista, mutta sillä että on kuitenkin joku ajatus aina eteenpäin, että kyllä siihen että onpa siisti, niin kuuluu se, että hei muuten, pysähdytään mietipä, että me tässä vaan hoidetaan tätä hommaa, mutta tämä olisi ollut niin kuin aivan käsittämättömän uskomaton ajatus joskus pari vuotta sitten, mutta sitten on sillä, no tässähän sitä nyt vedettiin, niin sitten se pitää jotenkin melkein niin kuin twistaa se mielessä, että wow, että kato, minkä keskellä niin, ollaan. Niin. Uudusvektori kiittää! Kiitos Tavastia! Kiitos Aleksi! Kiitos Jussi! Kiitos William! Kiitos sinä sinne! Loppuun myyty Tavastia ja aika moni muukin perinteinen suomirock-unelma on käynyt toteen myös Vaalasta Pohjois-Pohjanmaalta kotoisin olevilla siskoksilla, joiden tarttuvat melankoliset laulut on nostanut heidät kansan suosioon. Kotimainen musiikkimedia on ollut vähän hämillään uuden pop-ilmiön äärellä ja ihmetellyt, onko bändin lakoninen tyyli vain markkinointikikka. Se on vähän outoa, koska kaikki nyt ei vaan jaksa aina hymyillä tai edes halua olla äänessä. On myös sellaisia artisteja, joille mediaesiintymiset edustavat muusikon ammatin varjopuolta. Pakollista pahaa. No niin, Maustetyttöjen Anna Karjalainen ja Kaisa Karjalainen on meillä nyt haastattelussa täällä bändin Merihaan treeniksellä. Jos mä oon oikeassa käsityksessä, niin onko tässä viimeisen parin vuoden sisään Maustetytöistä tullut teille molemmille jo niin kuin täysin ammatti? No jos ammatin kriteeri on se, että sillä elättää itsensä, niin kyllä. Millainen on niin kuin normipäivä Maustetytöt Oy:ssä? Parasta on se, että saa itse laatia aikataulussa aika pitkälti noin bänditreenien ja muiden toimistohommien suhteen. No mä kutsun toimistohommaksi biisin kirjoittamistakin, mutta sen lisäksi tietysti pitää kuunnella miksauksia nyt kun ollaan tehty levyä. Ja sitten no me tehdään kaikkia paitatilauksia ja postitellaan paitoja. Nyt ollaan postiteltu ihan hemmetisti tänä keväänä ja kesänä. No kyllä välillä pitää jotain laskuja laittaa maksuun tai sano ainakin kirjanpitäjälle, että pitäisi treenisvuokra maksaa. Tai... Kirjanpitäjä hoitaa treenisvuokrat. Joo, kun ei me osata itse hoitaa niitä tarpeeksi skarpisti, niin parempi, että joku ammattilainen. Että ei mene niin sanotusti rahahommat pieleen. No mulla on tämmöinen italialainen 70-luvun syntikkö, josta tulee rummut ja sitten bassot. Ja sitten tässä on vielä niinku urkuhommia ja sitten jousia.
Sitten ne kaikki pitää ajaa yhtä aikaa. Ja sitten tulee kaikki omista linjoista sieltä ulos, mutta onneksi meillä on hyvä miksaaja. Ja sitten mulla on vielä toinen tämmöinen soolosynä, mistä saa sitten 100 lisää soundia oikealle kädelle, jos haluaa soittaa jotain soolosynaa. Ja no sitten sillä on vielä tämmöinen kooruspedaali. Mä tiedän, onko siitä mitään hyötyä, mutta iski varmaan kateus, kun Annalla oli niin monta, piti teillekin saada yksi. Tuossa on niinku kanavan vaihe, jossa on kaiku ja vibraatto, boosti, vähän kaikua, koorus, särö, futsi, viriti ja sitten tuossa on tuommoinen lauluefekti, joka on vielä vähän kokeilussa. Mutta todellisuudessa ei näitä varmaan tarvitsisi näin paljon, mutta on se vähän hyvä lisähaastetta saada steppailla noita sillä keikalla. Se pedaalilautahankintaa tässä pohdittiin aikaisemmin, mutta se ei oikein sovi tuohon malliin, se on vähän hankala järjestää. Niin, se pitäisi varmaan suunnitella jotenkin sille mittatilaustyönä. En ole vielä jaksanut lämmetä ajatukselle. Vihän nuo menneet noinkin. Eli puusepät ympäri Suomea. Kuulkaa kutsu. Olette ainut bändi, joka mä tunnen, jonka visio on ja unelma on omavarainen elämä farmilla Vaalassa, niin mitäs tämä homma rakentuu ja työstyy tällä hetkellä? No lampaat on jo hankittu, mutta muuten ei kyllä vielä ole täysin valmista, että kaipaa vielä työstöä. Mutta tämä on siis niinku näkemys ja totinen visio. No kyllä, sitä ainakin jokseenkin siellä maaseudulla voisi asua. Mutta onpa nuo mielipiteet ja ideat tupannut muuttumaan ennenkin, että eihän sitä koskaan tiedä, vaikka haluaisikin muuttaa Mallorcalle seuraavaksi. Thank you.
Onko täällä kahvi? Pitäis siellä varmaan olla. Ei mua varten tarvitse keittää. Joka itteensä piirtelee, eikä kukaan silti mitään tee, mut se on ihan jees. No niin, me ollaan täällä TVTV-studiolla ensimmäistä kertaa meidän nuoressa historiassa ja saatu tänne ensimmäiset live-vieraamme paikalle. Ursus Factory, Allu ja Jussi, lämpimästi tervetuloa. Kiitos paljon. Mikä boogi? Hyvä boogi. Oikein hyvä. Niin kuin näette, tässä edessänne on tällainen pieni arvoitus. Osaatteko yhtään arvata, mitä siellä on? No olisiko se jossain rock heavy hengessä jonkinnäköinen arkku? Tai sitten siellä on joku koiranpentu. No hei, mennään itse asiaan. Eli kun olette keikalle kuitenkin päässyt tässä, myös niin kuin koronakevättä viedään ja hirveästi noita keikkoja ei vielä päästy vetämään, niin lähdetään tästä liikenteeseen, koska me saimme teiltä teknisen riderin lisäksi sitten viime hetkellä myös tämän Hospitality Rider -lisäyksen. Niin me ajattelin, että mennään viimeisen päälle ja päätettiin toteuttaa se yksi yhteen, eli täällä on jävien 4 klubmatea, kokiksi olisi nyt vissi olla 4, mutta otettiin varmuudeksi 6, se on nyt 0, mä mietin teidän hampaita. Sitten on lähdevedet, niitä oli muistaakseni 5, mutta otettiin yksi ylimääräinen, jos ei riitä. Sitten on visset ja viinit ja lonkerot, koska oli available. Nämä ei ollut itse asiassa teidän riderissa, no Fernet Branco oli teidän riderissa, mutta sitten on Jallu Tegilla ja Rommi tuli niinku varmuudeksi. Niin just, jos jää jano. No niin. Hyvältä näyttää. Niin mitä te yleensä näiden kanssa toimitte? Meneekö nämä ennen keikkaa tässä vai miten tämä homma toimii? Täytyy sanoa, että mä en ole ihan edes varma meidän riderin sisällöstä, koska se vähän riippuu tai paikasta. Siis mä olin silleen, että näyttääpä kivalta, että ei ole kyllä koskaan ollut tällaista settiä kokonaisuutta. Tämä on ehkä parhaiten toteutettu rideri on, ikinä. Ja kivasti aseteltu. Kyllä se on vähän siihen mennyt, että varsinkin jos on perjantai-keikka, niin tästä menee yksi rivi ja loput menee laukkuun ja sitten kotiin. Kun me vähän nauraskeltiin jotain. Ei tuota voi sanoa. Tämä on tähän perusmeininkin, se kuuluikin mennä. Eikä niin sitten sinne jätä. Me juodaan kaikki. No ei. Niin kato, me vähän nauraskeltiin, kun se tuli se teidän hospitalit ja raisimme, että tässä nyt ole mitään järkeä. Sitten me ajattelin, että oikea tapa ratkaista asiaa, nostaa ne kaikki yksi yhteen. Nostetaan kissa pöydälle. Jep. No siis tämä on niinku tästä. Tämä on ollut semmoinen aika uusi juttu. Et pitkään meillä oli tuo jaloviina, koska se on, vaihoitte sen sitten. Se on Suomi-klassikko. Joo, me vaihdettiin Fernettiin. Me jotenkin... Sitten tuleeko sellainen juttu, että Fernetti on helvetin hyvää. Sitten mä asuin viime syksy Argentiinassa, niin siis mulle tuli ihan yllätyksen, että Fernetti on siis Argentiinan niin kuin kansallisjuoma. Vaikka italialainen juomahan se on, mutta ne on niin kuin, no, italialaisperäisiähän niistä on monet. Niin ne on niin kuin ominut se, ja ne juo sitä Coca-Colan kanssa. Niin sitten nykyään aina jos on hyvä keikan tarjoaja, niin kuin te, niin oikeasti tuokin tämän bäkkärille. Niin. Ja mä en tiedä, onko siinä vaikuttaa. Toi on sulle semmoinen tärkeä juttu. Helvetin tärkeä. Niin toi ja kokis, niin ai että. Joo. Ja oli siinä myös se, että me vähän tutustuttiin tuohon Sepi Kumpulaiseen tuossa 2019 keväällä. Tehtiin yhteisiä keikkoja, niin silloin hieno kappale Fernet Rangosta. Ai totta. Kyllä se on niin rankkaa, kun vetää Fernet Brankkaa. Toiset ne lukee akuankkaa, toiset huoltiksella autoa tankkaa. Sepille lähti terveiset. Kyllä. No mitäs nyt, kun tässä ollaan kuitenkin kesäkuun puoliväliin mennään. Tässä on ollut tosi kummallinen kevät, eli koronakevät alla. Ja teilläkin tyhjeni tietysti kalenteri keikoista totaalisesti. Niin mikä tämä koronan vaikutus teillä on ollut sekä bänditoiminta, että ehkä muutenkin sit itsellä ihan arkeen ja henkisesti, ehkä taloudellisesti. Mitä teillä on tästä jäänyt niin kuin mieleen tai oma kokemus tästä keväästä? Monipuolinen kysymys. Ehkä se on, mielenkiintoisin on se, mikä koronan aiheuttama on kyllä aika syvällinen mun mielestä. Se, että on joutunut olemaan niin paljon yksin ja tekemättä mitään, niin oppii arvostamaan, oppii nauttimaan jostain ennäs perusasioista enemmän. Että sitten kun oli ollut jonkin aikaa
karanteenissa, eikä ollut, mä en edes soittanut pahemmin, niin sitten kun joskus käytiin vähän soittamaan, sillä, että onpa kyllä sähkökitara, hieno soitin, että tosta kun soittaa, että on se kyllä kivaa. Ja ihan miettiä meidän keikkoja tai ylipäätään sitä, että tapaa ystäviä tai perhettä tai ketä vaan. Että kyllä se on hienoa toimintaa, musiikki ja ihmisten kanssa oleminen, ne on hienoja juttuja. Hyvä, kiitos. Saatte soittaa. Kiitos. Hyvät ihmiset, Ursus Factory. Muutama vuosi sitten Ursus Factory oli just semmonen lupaava, lahjakas uusi bändi, jonka keikoilla käyneet 30 tyyppiä piti sitä parhaana juttuna pitkään aikaan, mut harva ehkä oikeesti usko, että bändi breikkaa niin isosti kuin nyt on käynyt. Suomalaisen rockskenen underground on parhaillaan pullollaan vastaavanlaisia tapauksia. Erityylisiä tekijöitä, jotka julkaisee hämmentävän hyvää musaa suhteutettuna pieneen suosioon. Suomenkielisen indien kentältä on helppo nimetä esimerkiksi Rosita Luu, Arppa, Keidas, Rohkeat kuvat ja Eetu Riikonen, joista kuka tahansa saattaa jo pian täyttää saleja. Samaa voi sanoa maailmalle päin tähyilevistä Suodista, Pastiksesta ja The Holeista, jotka olisi jo tähtiä, jos asuisi Lontoossa. Neiti Olga tekee niin vaikuttavaa, tummanpuhuvaa tunnelmapoppia, että sen epäkaupallisuudesta huolimatta bändissä on crossover-potentiaalia. Ja vielä epäkaupallisempi Joku Iiris kirjoittaa niin hulvatonta lyriikkaa, että siihen voi rakastua kuka tahansa. Mää.
Tarttuvaa punk-poppia taas tekee erityislahjakkaasti nuoret bändit Luukas Oja ja Likaiset Pikkarit, joihin me tutustutaankin seuraavissa jaksoissa. Kaikkein kovinta kamaa kellareista tuuttaa just nyt ulos Iida Niemen liidaama Sorsa-jengi, jonka keikat on nyt sitä, mitä Ursus Factorin keikat oli muutama vuosi sitten. Euforiaa ja hämmennystä tuottavaa telotusta, josta nauttii toistaiseksi vain kourallinen valveutuneimpia uuden musan rakastajia. Sorsa-jengin makaberit lyriikat, Iida Niemen vangitseva karisma ja bändin kokeileva grungen ja punkin ristisiitos on voittamaton resepti. Bändin erityisyyttä on tosin hankala sanallistaa. Se pitää kokea keikalla. Koska korona on tappanut keikkamahkut kuvaushetkellä, me mentiin tapaamaan Sorsa-jengiä Tuusulaan Lammaskallion Audiolle, jossa bändi toteutti Livestream-keikon. Kappakaisen pojan pyöneinen nimen, vaan kaunit heterot voi päästä taivaaseen. Sen on oltava niin, että on joutua helvettiin. Täältäsi uskaa Jumaan, täältäsi uskaa Jumaan. Uskaa vielä kaikkeen ja vitunen. Mä halusin joskus perustaa HC-punkkibändin ja sitten toi meidän basisti Santeri Kettu lupas niin kuin koota sen bändin, jos mä teen biisi, niin mä teen biisi. Mä tiesin Ida, mutta siinä oli mystiikkaa. Ja Santeri kysyi mua, että lähdetkö soittaa Iidan kanssa sama bändiin ja että jotain vähän rajumpaa kuin mitä Ida on tehnyt ennen. Sitten mä lähdin vispilöiden kanssa sinne treeneihin. No, Ida oli tehnyt vähän iisimpää musaa aiemmin, aika paljonkin iisimpää. Niin sitten mä ajattelin, että ei se nyt ihan silleen super raju ole, mutta sitten aika nopea se vispilöt lensi pois. Entäs jos miettii sitä niin kuin laulujen teemoja ja ajatuksia ja viestejä ja tämmösiä, niin, mistä sulla on lähtenyt se laulujen maailma? Lähinnä jostain niin kuin vihasta ja maailman tuskaa, yhteiskuntaraivosta ja niin kuin ahdistuksesta. No mä tuun mun omaan keikkakokemukseen ekaa kertaa, kun mä oon nähnyt teijät livenä, mä osaan sitä aikajanalla asettaa sitä hirveän kauan, mutta Lepiksessä. Sitten minulla on kummallinen kokemus. Mun mieli on voinut toki niin kuin muokata tätä muistoa ja mä en ole ihan varma. Minulla on sellainen tunne, että mä kävelen Lepikseen. Mä olin sitten eka biisi tai joku toka biisi tai joku on menossa siinä. Mä en muista ollenkaan, mistä se kertoi se biisi ja miten ne lyriikat meni, mutta mulla on jäänyt tosi voimakas sellainen muistijälki siitä, että mä kävelen siihen tilaan. Ja se, mitä sä laulat, se käsitteli jotain sen tyyppistä. Mä en muista sitä lyrtsyä. Mutta että joku ihminen on jossain sosiaalisessa tilanteessa ja kuinka se yrittää olla siellä nyt todella jotenkin coolisti ja hienosti ja vakaasti. Ja siinä käsiteltiin niin kuin siinä lyriikassa jotain semmoista, että mulla tuli semmoinen olo, että nyt sä puhut niin kuin siitä, että miten mä tuun tähän tilaan, miten mä yritän olla tässä nyt. Ja mulla tuli semmoinen vähän vaivautunut ja vaikea olo. Ja sitten samalla mulla tuli semmoinen olo, että nyt kaikki muut on tässä niin kuin samassa ja kokee tämän saman. Niin onko tämä sattuman kauppaa, että tämmöinen efekti, mikä oli mulle tosi voimakas ja hieno niin kuin live-keikka-kokemus, onko se sattumakauppa, että tässä käy näin, vai onko tämä ihan tietoinen pyrkimys tämmöinen, että sä pyrit menemään ihmisten vähän mielen semmoiselle vähän ehkä yleisesti vaietummille tai yleisessä käsityksessä noloille alueille? Ehkä mä silleen on kaivannut itse sellaista niin kuin sen tyyppistä musiikkia ja taidetta, missä pääsis käsittelemään niitä sen tyyppisiä omia heikkouksia silleen vähän jotenkin rehellisemmin kuin mitä usein pääsee. Se on ehkä vastareaktio semmoiselle niin kuin kaunistelulle ja sellaiselle, mikä tuntuu vähän epäaidolta jopa välillä. Mut mikä se niin kuin Sorsa-jengin keikan pyrkimys on, jos sitä nyt mä pakotan tässä analysoimaan tai miettimään? Että... No ehkä, että kuka ei lähtisi sieltä semmoisella fiiliksellä, että no ihan jees. Vaan että silleen, että joko silleen, että ei enää ikinä uudestaan tai sitten päinvastoin. Myös itselle on tullut soitettua niin paljon keikkoja, mitkä on semmoisia
mistä itsellekin semmoinen olo, että no se oli ihan ok. Niin ei halua soittaa sitä enää tavallaan. Pystyy päästään ihan kaiken silleen, mitä voi päästä. Liittyykö tähän sitten teidän niin kuin pyrkimyksiin ja siihen, minkälainen teidän bändi on, jotain turhautumista ehkä siitä, että minkälainen meidän skene tällä hetkellä on? Oletteko se tyytyväisiä? Onko meillä paljon studio-bändejä? Mutta ei ehkä ole semmoisia bändejä, mitkä on niin kuin rehellisesti niin kuin vaan silleen, että ne vakuuttaa sillä lailla. Että on ehkä niin kuin itselle semmoisia, on paljon rajua musaa soittavia bändejä, mutta ne ei silti tunnu kauhean rajulta jotenkin, jos sitä keikkaa katsoo. Se ei ehkä tule läpi se jotenkin. Henrik Huutomerkki, joka mun mielestä on aika sellainen niin kuin, siis ihana raikas tuulahdus tässä skenessä, mutta sitten ehkä jotenkin kun kuuli sitä, niin tajus itse sen, että ei oikein vastaavaa ole ollut hetkeen jotenkin, että se vaaran tuntu on hävinnyt sellaisesta niin kuin punkista ja rockista. Joy, kaupungin aallot, myöhät päät, ahdistaa ja ärsyttää. Ihmiset on pohjoissa ilkeitä, sata vettää, ilmasto lämpenee. Onko meillä niin kuin meidän yhteiskunnassa niin kuin kollektiivisesti jotenkin liian kapea käsitys normaalista? Tai sairas käsitys normaalista? No on, tietysti on. Ja siis ehkä se ongelma siinä on niin kuin ylipäätään, että on sellainen tavallaan jotenkin käsite, koska kaikki ovat erilaisia, kukaan ei voi niin kuin olla silleen tavallaan, että kaikilla ihmisillä, vaikka olisi päälle päin kuinka jotenkin itsevarma ja muuta, niin sitten on kuitenkin jotain epävarmuuksia, jotka aina liittyy siihen, että ei niin kuin ole jotenkin, että on joku semmoinen outous itsessä mukamas, tai silleen, vaikka tavallaanhan ne kaikki outoudet ja erilaisuudet nimenomaan tekee meistä silleen niin kuin inhimillisiä. Sitten se normaali on joku, mitä ei ole olemassa, joten tietysti se on todella tuhoisaa. Mulla on ainakin sellaisia suuruuden hulluja niin kuin ajatuksia silleen, miten mä mun musiikilla muutan maailmassa kaikki asiat, mitkä on vialla ja jätän semmoisen jäljen historiaan. Ilman toivoa ei voi elää, ei olisi mitään syytä. Ilman suuruuden hulluja haaveita olisi turha herätä aamuun. Mun unelmissa voin hypätä kuuhun tai masturboida Venuksen pinnalla. Luulen itsestäni liikoja ja rakastun siihen, mitä luulen mussa olevan. Jokainen ihminen on ruma sisältä ja ulkoa. Muotan harhaa kuvaa, illuusio uskottava levy. Vaik oisit pelkkä pulu, sillä ilman Kun
Sinä siellä. Ryppäätkö sinä aivan yksin siellä? Älä huoli. Meillä on sinulle ratkaisu. Elämänkoulun yliopiston kesäkurssilaisten tekemä hypnoottisen vangitseva ryppäysäänikäsä. Ryppäysääniä suomen kielellä. Ui, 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 kaveri, oi, nyt tulee liikaa jo vodka, liika vodkaa nyt. Osta heti uunituori äänikasetti, ryyppäysääniä suomen kielellä. Kaveri, ui, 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 kaveri, nyt otti liikaa jo. Ryyppäysääniä suomen kielellä. Osta, osta. Mielesi saattaa tupsahtaa ajatus, mitä on luvassa. Seuraavassa jaksossa olisikohan se jotain tällaista. Tällaista. Vai jotain tällaista. Seuraa meitä somessa, niin saa tiedon tuossa tuokiossa. Nyt loppu mainoskatko. Hyvä biisi, kun ollaan lähiössä. Pako mennä keskukseen, suoraan jätti keskukseen. En halu mennä keskukseen, mutta pakko! En halu vaan olla issukseen, en halu mennä keskukseen, mutta pakko! On se sikäli jästä, kun halvalla saa, niin halvalla lähtee! Ja tähtiä voi kierrättää ja lähtee seuraamaan paperille! Sikäli jeestä, kun mitä vaan tarvii, niin läheltä löytyy. Ja kaikki myös samalta näyttää, jos vaikka kauaskin mennä täytyy. On se sikäli jeestä, kun on muovi roskis, voi heittää sut menemään. Ja mikä ei muistuta enää ketään siitä, mitä menit tekemään. Tämä laulu lauletaan vain, jos joka puoli syttii valomainos. Tämä biisi loppuu aivan heti, jos sais olla ääneti. Tämä biisi soitetaan vain, jos joka puoli syttii talomainos. Tämä biisi loppuu aivan just, jos sais olla pysty. Keskukseen, jätti keskukseen, mennään suoraan keskukseen. En halu mennä keskukseen, mieluummin menisin kauppaan keltaiseen metsän siimekseen. Mä en halu mennä keskukseen, en halu mennä keskukseen, mutta pakko! Jos mä mietin muutamia tyyppejä, jotka on jutellut tuosta lavalle menemisestä erityisen paljon, vaikka Olavi Uusivirta, Litku Klemetti, Mara Boos on esimerkkejä siitä, jotka on todennut keskustellessa, että he on kehittänyt niin kuin itselleen ihan selkeän NS-lavapersoonan tai lavahahmon, joka helpottaa sitä, että sä pystyt vapautumaan ja pääsee irti lavalla. Tunnistatteko te omaa niin kuin lavalle menemisen meininkiä tuosta? Käytättekö te jotain tuommoista ajattelutapaa vai? Niin, mä en ole ehkä silleen ajatellut ennen, että olisi joku hahmo. Mutta ehkä mä oon sitten tajunnut myöhemmin, että kyllä on. Ihan jo siitä, että aika usein kun menee keikan jälkeen juttelee vaikka ihmisten kanssa, ne on jotenkin yllättyneitä, että sä ootkin tommonen. Että miksi sulle ei valu silleen vaahto suusta niin kuin lavalla. Ja se on just se ehkä, puhuttiin aikaisemmin noista, että onko ollut vaikka lapsena niin kuin tykännyt esiintyä tai ollut pelle, niin mä oon ollut vähän silleen pelle just välillä. Koska mäkin itse asiassa aika kova häpeämään oikeasti.
Sit... Mikä ei kyllä näy keikolla yhtään. Niin, niin, et... Kyllä sen häpeän kynnyksen yli mennyt aika kovaa. Niin, niin, jep, samaa mieltä. Ja se johtunee no, siitä varmaan, että et on niin kuin luonut sellaisen roolin tavallaan, että nyt mä voin, koska mä en nyt ole ihan itteni tavallaan tässä. Niin sillä pääsee sen häpeän yli ja itse siihen häpeän ylitse pääsemiseen nimenomaan auttaa se, että vetää vähän överiksi. Mm. Siksi musta tuntuu, että varsinkin alkukeikasta mä usein vedän vähän överiksi, tein jotain oikein niin kuin todella tyhmää, niin sitten jotenkin saa se ulos. Ja... Et kyllä mä sanoisin, että jonkun näköinen rooli siellä on. Mutta... Toi on hyvä toi fake it till you make it. Ja toinen tavallaan sit siinä, jos on vähän nahkainen olo, niin jotenkin aistit auki vaan. Siinä on se yleisön merkitys, se mesta ja jotenkin, että yrittää lähestyä aina kaikkia tilanteita, missä esiinnytään semmoisia, että tässä on nyt tämä hetki ja tänne on tullut nämä ihmiset ja tämä ei koskaan toistu uudestaan, että täällä on nyt joku. Ja sitten on semmoisessa onnellisessa asemassa, että pääsee soittamaan ja fiilistelemään sitä jotain, niin sitten se usein niin kuin, se vie johonkin parhaimmillaan sen koko porukan, ketkä on läsnä. Palataan pöydän antimiin sen verran, kun moni tuppaa olemaan esimerkiksi tämän tyyppinen resepti, että se yksi rohkaiseva ennen keikkaa, sen verran voi ottaa, se on just hyvä. Mikä teidän resepti on? Onko se niin kuin, ei mitään ja musan kautta häpeän kynnyksen yli vai shottinaamaa ja menoksi vai? No aika lailla se yksi mun mielestä. Usein me otetaan sellainen pieni nappo just ennen keikkaa, joku just Jallu tai Ferretti. Teppo Vapaa. TV. Ihan vitun hyvä.